Mikä prediksotti tuolta Skorvilta? Kusipä. Korppi on edelleen vasemmalla ihan yksinään, mutta en tiedä pääseekö meistä kukaan sen. Se ampuu meitä tuolta vasemmalta, mennään ihan ilmaiseksi. Kuka mitähän? Skorppi tuolla vasemmalla. No hoitakaa sille vitu heliokset pois mun selästä, niin mä hoidan sen. Yksi pala. Jäi. Tossa olis heliosi tossa. Korppi on aika paskana nyt. Ihan stripaattuna melkein armorista ainakin. Nää heliokset otti nyt mut targetiksi. Miten mä oon vielä hengissä? Vittu mä en tiedä kyllä. Nyt mä oon kuollut. 2 heliosta vielä. Lähtee hunttaa Ani. Ani strippaa ne! Oi vittu, sain hyvää osumaa toiseen. Toisellakin on ehkä yksi aseena. Ani, ota vaan etäisyyttä ehkä melkein. Toisella on 2, toisella on 1. Yksi on aseeton. Nice! Vittuun nätti vittu. Ani palaa 37 iparia vittu. Pysty vielä strippaa 2 äijää vittu. Vittuun nättiä. Ei jäi. Ehkä musta oli jotain hyötyä. Minkäänlaista niinku jotenkin Tulee tää ei Jermo vaan alla. toimittaisesta. Yksi on täällä yksinä. On por. Mulla täällä. On niin levällään tää systeemi. Tapetaan tää yksi vitu äijä täältä. Jäi. Mä vähän delayaan näitä jätkiä täällä, että tulkaa sitten ampumaan kun lystää. Meillä on vaan se ongelma Anin kanssa, että nopeita hovereita, niin me ei pystytä tekemään mitään niitä vastaan. Varsinkin kun ne on meidän ympäri. Niinku yksi nyt selässä. Vetseriliina. Pomppuporkella. Oi, Retseri on ihan paskana. Se on se LMPG. Vaarallinen niistä. Siinä on just se. Ei kun se. Ani sai sinne hyviä porkuosumia. Ne menee ineen nyt. Joo, helikoni on paskana. Nice. Mehän voitettiin tää saatana.
Kyllä varokasta se retserillä aseet kuitenkin, mutta se on ihan paskana, se ei pysty liikkuu. Nice.